kuvaa siitä. Zoomaanko mä nyt? Ei tätä zoom. Pikkasen ehkä voisi. Ei, älä zoom. Ei tätä pysty zoomaan. Miksi Ei. et Älä nyt. Miksi tätä pysty zoomaan? Spiikkaas vähän. Mikä tää on? Mikä tää on? Niin. No mä kysyin sulle mikä Miltä tää se on. näyttää? Eikö se ole liian pieni? Joo, okei. Eikö se ole yhtään zoomattu? Ei kun siis pidä vaan siitä. Sitten voit astua vähän lähemmäs sua. Kävele vähän. Mä painoin tän nappulaa vähän. Ei tapahtu mitään. Millä mä zoomaan sitä? Siis älä zoomaa kun kävelet, jos sä haluat kuvata lähempää. Mut joo, kerro spiikkaas nyt. Mä rupeen niinku tästä. En mä tiedä mitä mä sanon. Sano mikä tää on. Tää on maapallo. Se Ei on. keskimaa. Niin, tää on Middle Earth. Ei näy Tykillä. Eikö, tuolla on muuten Gandalf. Näkyykö hobitti siellä? Mites tää niinku toimii? Voiko tässä mennä niinku lähemmäksi? Kenties. Sinne voit zoomaa. Oho, se ampuu jotain. Usein. Mitä? En mä tiedä. Häh? Mut joo, katsotaan miltä se näyttää. Joo, sit kevyesti voit zoomata tällä lähemmäksi. Kato. Älä zoomaa kuitenkaan, koska se laatu heikkenee tosi pahasti. Eikö mä puhun tästä pelistä? Niin kevyesti voit zoomata joo tässä. Joo. Mietitään niinku, että niinku kellutaan nyt. Tää on siis mä ite ohjaan tässä nyt tätä peliä. Tai tätä simulaatiota. Me siis äsken oltiin siis ulkoavaruudessa. Näin. Te näette. Avaruus. Maa. Ja nyt me mennään lähemmäksi. Niin se muuten hävisi se. Tää on siis Mordor, Middle Earth. Ja tuolla on Mount Doom. Me lennetään sinne niin. Siellä se on. Ja todellakin siis mittakaava on niinku aika huikea. Olisiko yksi yhteen kuitenkin? Saattaa olla. Vaikuttaa. Porukka ei niinku ymmärräkään miten se menee. Katsotaan takas avaruuteen. Enää ei näy muuta kuin taivasta. Vuori. Mitä sä ammut nyt siihen vuoreen? Räjähteleekö se? Nyt mennään lähemmäksi ja lähemmäksi. Mennään tälle vuoren niin kuin juureen oikeastaan. Hey Jesus Christ. Tää scale on kyllä ihan vittu käsittämätön. Tsekatkaa tätä näin. Siinä se vuori nyt on, mikä me äsken oltiin siinä ylhäällä. Nyt me kivutaan sitä ylöspäin. Oi vittu. Oh my god, tää on kyllä niin nätti kyllä. Voi vittu. Ei saatana oikeesti. Ja tää ei ole sen vissiin niinku vielä korkea vuori, vaan tää on vaan niinku... Huhhuh. Siis tää scale. No niin, haluatteko te mennä, että me mennään niinku nopeasti ulkoavaruuteen? Oh vittu soiko. Mitä vittu? Rannikolle. Niin mulle, miten tässä on toi vesi? Onko se miten realistinen? Voiko tässä mennä uimaan? Kyllä se kuuluu vähän ääntäkin. Joo. Siinä on niinku simpukka, kiviä. Äsken oltiin avaruudessa. Näin. Sitten ollaan avaruudessa. Mitä helvettiä? Kokeile, pääseekö ne ihan veteen uimaan? Niinku, ja sukeltaa. Me ollaan metsässä. Nyt mennään lujaa pojat. No niin, nyt mennään vähän rauhallisemmin. Etin nyt se lammikko. Lammikko, okei. Realistisia ääniä tuolla metsässä. Kuuliks mä suden huutaa? Joo. Nyt mennään äkkiä karkuun mun vittu. Okei, lammikko, no niin, okei. Eiku se näytti lammikolta. Se on metsä. Se olikin Suomen metsää, joo. Missä se meri nyt olikaan? Se on lammikko. Ocean. Ei, mitä? Ootas vähän. Siis tuo on metsä. Mä en sitä sitä niin. Joo. Tossa on rannikko.
Noniin. Ei niinku ihan pinnalle. Ei. What the fuck. Noniin. Kato. Joo, kyllä se on veden alla. Täällä on niinku ulkoavaruus veden alla. Aika matala. Okei, tossa on Karin saari. Kari asuu tuolla. Mikäs siellä asuu? Missä hän? Blue Lagoon. Täällä saat semmosen tytön kanssa täällä. Joo, mutta tämmönen Middle Earth. Joo. Ulkoavaruus. Planeetta. Pääsiks aurinkoon asti? Ei, voi olla. Vai onko se kuuta? Ootas. Ei vissi. Mut joo, siis niinku tää mittakaava on niinku... Tää on aika huikee siis oikeesti. Me äsken niinku lennettiin vuoren juurelle ja käveltiin vuorta ylöspäin. Ja niinku... Mind blowing. Mind blowing oikeesti. Vielä jotain detailsia kaupunkia ja muuta tonne saa. Joo. Paina vastaan. Tosta. Nyt se, mä oon sanonut.